jala tagasi. Ja nüüd on Kaspari särv. Ja ei saa siis tagantama. Evgeni tule. Rasmus küsi. Küsi Rasmus. Okei, hästi. Mängi, lõpeta mängida! Veel üks samm lähemale! Hea töö, Kevin! Vara nüüd täusi! Võib-olla. Pitää korvata köyttä. Rami, võid taustal küsida. Juba laveeri sinna. Pitää mennä. Voi jää selän tuolla. Kui ta hakkab pikka andma, siis langeme lihtsalt. Praegu oota. On se Kaisu või? Saad Evgeni! Läks kokku! Hea töö! Riiski! Mõlema neil peab patsima.
Suole tulee yli. Tulee joo. Siihen. Mennään vielä. Hei, Rasmus Ravi! Tekit saa, minä veravan juurde, mä ette maista tulla järsut vastaan. Okei, Ali! Tästi, ja Antti! Тем более защитник. Kaspar, minu! Rasmus Ravi, tärki, näin! Vaatamis olukordan! Väga hästi on eelmine kord. Pysi, Siinä on 4 aina. Seuraavat! Tulee! Ykköseen! Ai, reis! Tuomo kestä! Saata! Eetu! Käsi! Käreen! Eetu! Ja lankea, kaikki 3-4 vastu! Säätökä! Hästi! Hästi! Keska! Hästi! Loppupäivää sun elämässä! Oja vai loma viskan näkät! Ja Kaspar läht! Kasparan! Jalkaus huona! Kevin! Tuolla puhti! Kiittää laskee. Antti! Tuollakaan, läks Marko. Jäis minä paremmalla. Pelataan vielä. Käde. Hieno Iiro!
Kaspar ligemale suurele veel. Oi! Räägin üksi! Ja läks, ei! Saad Jevgeni, Kaspar on! Ja vahetad keskele. Ja läbi Igorist. Igor vastab kalama. Äkki tegi uued võimalused. Jalak, ja õige, seal ei saanud rohkem, mõlemal poolt oli peale. Rikko, võta seda, Marko, võta äri! Rasmus valmis küsima kahe vahel, jah? Ja anna veel edasi. Väga õige, väga hea. Meil on hästi. Tommi. Nice, Robin! Võid lühikest. Igor avane! Ja käib! Et tulee. Tästä. Meidän on! Iro! Varo sieltä! Keni! Tomi läks lähemal, Igor Kuus! Sori, Eetu! Ei mitään, hyvä idea, Ei mitään, hyvä oli! Tõuse ise! Keskeltä tule!
Missä? Vaatako kysi, kas saab mängida või sa vahetust või? Ruslan! Tee praavõi! Markus, ole tipp! Praavõi! Stallille tagasi, et sealt saad su kirja. Hirveä kesken. Kautumatta osasta hirveet väittelyä. Ei ihan koko matka, sit Munkkiniemessä loppu. Ei. Otetaanko joku uusaan? Sit pistävä oli sen jälkeen jotain. Niin sit kun me nähtiin se skeittiä. Ai niin sit me alettiin juttelemaan. Hei. Ei. Tuolla päätyä täytyy ihan kolmoista. Pitää mennä hommaan. Nyt pitää mennä. Meitä on vähän. Jäätä Igor! Eli kannattaa vähän sitä katsoa sitä videoa. Täältä vähän näyttää. Vesi, äiti! Ei vaan mulla siis himassa. Ei me saadaan mökille viisi. Vesi. Ispa. Panee honkaan. Hei, tulla tähän rinkiin. Rinki. Hei. Huuto! Hei, kun rinki. Hei. Hei, tassu mukaan. Tassu mukaan, hei. Lopulta. Hei, ilmu. Nyt hei, joku jatkaa. Ensimmäiseen kilon. Tätä sai. Mennään ihan. Niin, jätkö eivät sai. Liukkarissa. Niin kova peli. Kasvavaita paikkoja. Muuten menee suoraan vaihtoehtoon. Joo.